Jyp ja Veini Vehviläinen ovat tehneet sopimuksen Veini palaa kotiin vuoteen 2025 yltävällä sopimuksella. Ja täällä meillä on paikalla myöskin Veini, eli mies itse. Jos aloitetaan ihan klassisesti siitä, että tosiaan palaat Jyppiin ja Jyväskylään, niin minkälaiset fiilikset? No hyvä, että se odottavasti fiilikset on, että pääsee hommiin joukkueen kanssa ja pääsee aloittaa. Että hieno juttu. Tosiaan nyt olet kerännyt hetken tässä makuustella myöskin täällä pukukopissa, minkä verran tuli muistaa, kun tähän koppiin astuit, vaikka tätä nyt vähän on uudistettukin edellisen visitin jälkeen. No joo, kyllähän tästä silleen paljon muistoja tulee ja asioita mieleen, että kuitenkin täällä on aika paljon viettänyt aikaa, niin hyvät muistot tulee. Minkälainen fiilis noin muuten, jos ajatellaan, tässä viime päivinä on ollut, kun alkukuvia tulee selviä, että Jyppiin palaat, niin minkälainen maku siitä aluksi tuli? No siis hyvä maku silleen, että kun saatiin selville, että on molemmin puolinen kiinnostus tähän ja sitten vähän kysellyt, että mikä tässä on meininkiä seurannut, niin kyllähän siitä heti tuli sellainen, että olisi tosi mukava olla tässä mukana. Jos vähän ajatellaan siitäkin, että tuossa pari päivää tosiaan olet kerännyt myöskin vähän odottelemaan tätä siirtoa, niin minkälaisia nämä pari päivää on sulle ollut? No kyllähän ne vähän pitkiä on tietysti ollut, että siinä on vähän nostettu Call of Duty samaa tasoa, että sitä se suurimmaksi osaksi on ollut, mutta hienoa, että nyt on asiat selvät ja pääsee täällä aloittelemaan. Niin varmaan se, kun sitten lentokoneeseen astui, niin maistui vaan entistä makoisemmalta. Kyllä, nimenomaan. Että se on aina hieno juttu, kun pääsee istuttaa koneeseen ja se tulee Suomeen päin. No nyt kun tosiaan Jyppiin palaat, niin minkä verran olet tuota Jypin alkukauden otteita oikeastaan seurannut? No, kyllä mä oikeastaan koko ajan tuossa, kun olen ulkomailla ollut, niin kuin tuloksia seurannut aika paljon. Ja nyt tuossa muutamia pelejä kattonut kanssa, niin kyllä silleen on jonkun verran tullut seurattu. Minkä verran tuossa on semmoisia tuttuja kavereita sulle tuossa joukkueessa? No kyllä siinä nyt niinku aika iso korollinen on tuttuja kavereita, että Puustiset ja Nikut ja Turkulaiset ja näin, että kyllä siinä niinku tuttuja on ja se on tosi mukava homma niinku itsellekin, että tuttuja kavereita löytyy. No mitä sä ennen kaikkea ootat, että pääset Jyppiin tuomaan varmaan peliaikaa ainakin luvassa? No joo, kyllä sitä niinku tietysti odottaa, että pääsee sitä omaa maksimia tuohon ulos mittaamaan ja sitten toivoo, että sitä kautta se tulos on hyvä joukkueellekin, että sitä yrittää aina saada itsestä parasta irti auttaa sitä kautta. Että. Tuossa taustalla näkyy Jypi edellinen mestarijoukkue ja sä oot itsekin päässyt myös menestystä Kärpissä sitten maistamaan, niin minkälainen ajatus olisi saada vähän sitä menestystä myöskin kotikaupungissa? No kyllähän se semmoinen iso juttu itselle tietysti on myöskin, että tiedän, että täällä seura tavoittelee oikeasti menestystä ja panostaa tähän touhuun, niin kyllä se itselle semmoinen iso asia on, että minkä takia päätin tänne tulla. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.